Miten voin puhua suomeksi omasta päivittäisestä rutiinistani? Hyvä kysymys, Anna. Moni oppija kompastuu juuri täällä. Se kuulostaa helpolta, mutta ei ole. Aivan. Monet tuntevat sanat kuten nousta, syödä, työskennellä. Mutta puuttuu punainen lanka. Kaikki jää irrallisiksi. Siksi puhumme tänään tästä aiheesta. Kun osaat kertoa rutiinisi, pystyt kevyeseen jutusteluun. Kontakti syntyy nopeasti. Se auttaa arjessa, työssä ja kavereiden kanssa. Totta. Muistan ensimmäisen vuoteni Suomessa. Työkaverit kysyivät aamulla, miten päiväni alkaa. Pystyin sanomaan vain yksittäisiä sanoja. Se oli noloa. Oi kyllä, tiedän tunteen. Kun muutin Helsinkiin, sanavarastoni oli ihan ok. Mutta lauseet puuttuivat. Sanoin, nousen 6, kahvi, työ, valmis. Se kuulosti sähkeeltä. Kuuntelijamme ymmärtävät varmasti, mistä puhumme. Ehkä koette samaa. Luulee, että rutiini on helppo. Mutta tarvitset ajan ilmaukset, järjestyksen, toiston ja tunteet. Juuri niin. Jos laitat vain sanoja peräkkäin, se kuulostaa kovalta. Kieli tarvitsee rytmiä. Kuuntelija haluaa mielikuvan. Hän haluaa melkein kulkea mukana. Juuri näin. Kun osaat tämän, ovet avautuvat. Voit kysyä, mitä teet työn jälkeen, tai kertoa, illalla kokkaan mielelläni. Näin alkaa syvempi keskustelu. Näen tämän joka päivä Suomen kurssilla. Kun oppijat kertovat vapaasti päivästä, itseluottamus kasvaa. Yhtäkkiä mukaan tulevat muut aiheet. Harrastukset, suunnitelmat, unelmat. Siis miksi tämä on tärkeää? Ensiksi, arki on aina puheenaihe. Toiseksi, selkeät kaavat auttavat kielioppia. Kolmanneksi, edistys näkyy nopeasti. Ja 4, se voi olla hauskaa. Kun kerrot elämäsi suomeksi, löydät sen uudella tavalla. Kauniisti sanottu. Ehkä kuuntelijamme pysähtyvät hetkeksi. Kuinka usein olet puhunut päivästäsi tänään? Aamupalalla, toimistossa, puhelimessa? Aivan. Tätä tapahtuu koko ajan. Mitä paremmin osaat, sitä sujuvampi olet. Et tarvitse vaikeita sanoja. Oikein. Näytämme tänään palikat, mallit ja niksit. Askel askeleelta, ei liikaa kuormaa. Odotan jo. Uskon, että kuulijat saavat paljon irti. Ennen kuin menemme syvemmälle, otetaan esimerkki. Mika, voitko kertoa aamurutiinisi 2 lauseella? Ihan yksinkertaisesti. Nousen 6, sitten juon kahvin ja luen uutiset. Täydellistä. Se oli lyhyt ja selkeä, mukana aika ja järjestys. Näin helppo voi aloitus olla. Nyt sinä, Anna. 2 lausetta. Herään yleensä 7, sen jälkeen teen joogaa ja käyn nopeasti suihkussa. Mahtavaa. Kuuntelijat näkevät, että tarvitsee vain muutaman sanan. Tärkeää on järjestys. Kyllä. Selitämme kohta, mitkä sanat ovat erityisen hyödyllisiä, mutta ensin tiivistämme, miksi aihe on keskeinen. Ilman muuta. Rutiini yhdistää ihmisiä. Se on kaikkialla. Kun voit puhua siitä, tunnet olosi varmaksi. Harjoitat samalla kielioppia, sanastoa ja ääntämistä. Saat myös kulttuuria. Näet, millainen päivä Suomessa usein on, ja voit verrata. Joten, rakkaat kuulijat, pysykää mukana. Pian puhumme tärkeimmistä palikoista. Silloin teidän sähke muuttuu virtaavaksi joeksi. Odotan jo innolla. Uskon, että tekin odotatte. Ehkä pieni tehtävä auttaa. Mieti 3 asiaa, jotka teet joka aamu. Sano ne ääneen kotona. Huomaa järjestys. Loistava idea. Puhu rauhassa ja hitaasti.
kuuntele, miltä verbit kuulostavat. Tämä harjoitus lisää varmuutta. Ja jos haluat, kirjoita lauseet ylös. Näet rakenteen mustana valkoisella. Olemme uteliaita rutiineistanne. Ehkä syötte pitkään aamupalaa tai käytte koiran kanssa ulkona. Hyvä, ensimmäinen osa riittää. Jatketaan palikoiden pariin. Aloitan aikailmauksista, koska ne antavat kehykset. Juuri niin. Ilman aikaa suunta puuttuu. Esimerkkejä ovat aamulla kello 7, iltapäivällä joka päivä. Voit sanoa myös tarkat minuutit, mutta usein riittää karkea aika. Toinen palikka on toiminta, siis verbi. Ilman verbiä ei tapahdu mitään. Esimerkkejä. Minä syön, sinä työskentelet, me opiskelemme. Hyvä. Sitten tulee tiheys. Sanat kuten aina, usein, harvoin kertovat, kuinka säännöllisesti asia tapahtuu. Oikein. Ilman näitä sanoja päivä kuulostaa mekaaniselta. On myös järjestyssanoja kuten ensin, sitten, sen jälkeen, lopuksi. Ne järjestävät vaiheet ajassa. Juuri näin. Niiden avulla teksti virtaa. Se kuulostaa tarinalta, ei listalta. Seuraava palikka on konteksti. Missä jotain tapahtuu? Kotona, toimistossa, puistossa? Hyvä huomio. Paikka tuo väriä. Paikan sisältävä lause pysyy pidempään mielessä. Puhutaan myös refleksiiviverbeistä, kuten peseytyä tai istuutua. Kyllä, ne liittyvät usein kehonhoitoon. Ilman niitä lause olisi väärä. Oppijat unohtavat sen helposti. Kuulen usein, minä pesen Klo 7. Oikein olisi, minä pesen itseni Klo 7. Juuri niin. Eli yhteenvetona aikaa, verbi, tiheys, järjestyssana, paikka, refleksiivimuoto. Ja pienet yhdissanat, kuten ja, mutta koska. Ne liimaavat kaiken yhteen. Ilman niitä teksti katkeilee. Haluatko lyhyen esimerkin kaikilla palikoilla, Mika? Mielelläni. Kuuntele. Aamulla kello 7 nousen, sitten käyn nopeasti suihkussa. Sen jälkeen juon aina kahvin ja syön paahtoleipää keittiössä. Hienoa. Järjestys kuuluu selvästi. Aika ensin, verbi toisena. Näin sen pitää olla. Voimme ehkä verrata palikoita väreihin. Jokaisella palikalla on väri. Yhdessä niistä tulee kuva. Pidän siitä. Ilman yhtä väriä kuva jää tyhjäksi. Tärkeää on myös asettaa tärkeysjärjestys. Kaikkea ei tarvitse sanoa. Valitse, mikä selittää päivän. Juuri niin. Alkeet oppiva kertoo usein kaiken. Silloin tekstistä tulee pitkä ja sekava. Parempi on valita 3-5 päävaihetta. Annetaanpa pieni tarkistuslista. Kyllä. 1. Aika. 2. Verbi. 3. Tiheys. 4. Järjestyssana. 5. Paikka tai objekti. Hyvä. Näillä 5 kohdalla voi rakentaa melkein jokaisen rutiinin. Harjoittele tätä rauhassa ystävän kanssa tai peilin edessä. Kuuntelijamme voivat nyt pysäyttää hetken ja kokeilla lausetta. Loistava idea. Paina tauko, puhu ääneen ja jatka kuuntelua. Palaamme ihan kohta. Tervetuloa takaisin. Toivon, että harjoittelitte. Ennen seuraavaa lukua vielä vinkki. Kirjoita uudet verbit ylös kuvien kanssa. Kuvat auttavat aivoja tallentamaan nopeammin. Piirrän esimerkiksi pienen auringon sanan nousta viereen. Todella luovaa. Käytän värejä vihossani. Sininen aika sanalle, vihreä verbille. Rakkaat kuulijat, löytäkää oma tyylinne. Pääasia, että tunnistatte palikat nopeasti. Kerrataan palikat vielä kerran, sopiiko? Toki,
Anna mennä. Aika, verbi, tiheys, järjestyssana, paikka, refleksiivi tai objekti. Lisäksi pienet sidesanat. Kuulostaa mahdolliselta, eikö? Ehdottomasti. Harjoittelulla se käy automaattisesti. Aivosi rakentavat järjestyksen itse. Silloin jää enemmän energiaa uusille aiheille. Teoriaa on nyt tarpeeksi. Seuraavassa osassa näytämme, miten näistä tehdään kokonaisia lauseita. Ennen taukoa mallinnetaanko yhdessä pikku dialogi? Loistava idea. Aloitan. Moneltako nouset? Nousen yleensä 6:30, sen jälkeen juon teen. Entä sinä? Nousen kello 6. Sitten lähden lenkille puistoon. Myöhemmin käyn suihkussa. Täydellistä. Meillä oli aika, verbi, järjestys, paikka. Kaikki palikat ovat mukana. Rakkaat kuulijat, kokeilkaa tällaista dialogia itse. Kysykää ja vastatkaa. Varmuus kasvaa nopeasti. Seuraavassa luvussa näytämme, miten näillä palikoilla tehdään pidempiä lauseita. Vielä pikkuvinkki. Käytä ajastinta. Kerro rutiinisi minuutissa, se harjoittaa tempoa. Kyllä, ja kuuntele oma äänitys. Näin huomaat aukot heti. Tervetuloa 3. osaan. Nyt teemme oikeita lauseita palikoista. Kyllä. Tärkein sääntö suomeksi on aika ensin, verbi heti perään. Oikein. Moni oppija laittaa verbin liian myöhään, silloin lause tökkii. Otetaan esimerkki. Palikat ovat aamulla, minä syön aamiaista aina. Yhdistetään. Aamulla syön aina aamupalaa. 4 sanaa, selkeä rakenne. Muista järjestys. Aika, verbi, subjekti, muu. Sitä kutsumme lauserungoksi. Pieni lisäys. Jos subjekti tulee ensin, verbi tulee heti sen jälkeen. Esimerkki. Minä työskentelen tänään pitkään. Tässä subjekti on ensin. Aika tulee myöhemmin. Juuri näin. Molemmat versiot ovat oikein. Painotus muuttuu vähän. Harjoitus. Annamme teille 3 sanaa. Rakennatte lauseen. Sanat ovat illalla, lukea, minä. Paina tauko, tee lause, kuuntele sitten eteenpäin. Jatketaan. Oikea vastaus. Illalla luen. Todella hyvä. Usein lyhyt lause riittää. Tärkeää on sujuvuus. Lisätään nyt paikka. Sanat. Aamulla, minä, kahvi, keittiö, juon. Ratkaisu. Aamulla juon kahvia keittiössä. Huomaat, paikka tulee usein objektin jälkeen, mutta vaihtelua on. Juuri niin. Suomi on joustava, kun verbi tulee varhain. Entä jos lauseessa on 2 verbiä, esimerkiksi haluan syödä? Silloin persoonamuotoinen verbi tulee heti alussa, toinen jää loppuun. Esimerkki. Illalla haluan syödä pizzaa. Loistavaa. Aika on alussa, haluan toisena, syödä lopussa. Moni aloittelija unohtaa lopun, silloin verbi hyppää eteen ja hämmentää. Vinkki. Ajattele sulkuja. Ensimmäinen sulku on persoonamuotoinen verbi, toinen sulkee lauseen. Paljastus. Sivulauseessa verbi menee vielä pidemmälle, mutta se tulee vasta myöhemmin kurssilla. Pysytään päälausessa. Nyt puhumme toistosta sanoilla aina, usein, joskus. Nämä sanat tulevat mielellään verbin eteen, kun aika on alussa. Esimerkki. Aamulla käyn usein lenkillä. Tai minä lenkeilen aamulla usein, molemmat kuulostavat hyvältä. Useita aikailmauksia. Ensin suuri, sitten pieni. Ensin päivä, sitten kellonaika. Esimerkki. Maanantaina kello 8 aloitan työt. Hienoa. Tuodaan nyt järjestyssanoja.
Ensin, sen jälkeen, sitten. Pieni teksti. Ensin nousen, sitten käyn suihkussa, sen jälkeen syön aamiaisen. Huomaatteko kaavan? Jokainen verbi pysyy kiltisti aikaisin lauseessa. Kaiken voi myös yhdistää yhteen lauseeseen, mutta lyhyt on helpompi. Aloittelijalle 3 lyhyttä lausetta on usein selkeämpi kuin 1 pitkä. Näytämme vielä pidemmän esimerkin. Sopiiko? Mielellään. Kuuntele. Joka päivä kello 6 nousen, juon pikaisen kahvin ja menen heti kuntosalille. Hienoa. Pituus ei ole ongelma, koska rakenne on kunnossa. Juuri niin. Voisit myös sanoa. Sen jälkeen työskentelen kotona kello 5. Se näyttää toisen vaiheen sanalla sen jälkeen. Näin virtaus säilyy. Älkää stressatko täydellisyydestä. Tärkeää on, että kuulija pysyy mukana. Pieni niksi, puhukaa ääneen ja taputtakaa jokaisen verbin kohdalla. Näin tunnette verbin paikan. Hyvä idea. Teen niin joskus tunnilla. Luokka taputtaa, nauraa, mutta oppii. Annetaan kuulijoille pikku haaste. Sopiiko? Selvä. Kuvaa aamusi 3 lauseella. Käytä aikaa, verbiä, paikkaa ja järjestystä. Kirjoita se ylös tai puhu puhelimeesi. Tarkista sitten verbin paikka. Olemme uteliaita teksteistänne. Halutessasi voit jakaa ne ystäville. Yhteenveto. 1. Aika tai subjekti ensin. 2. Verbi heti sen jälkeen. Checksimi. Lisätiedot tulevat loogisesti. Ja 4. Toinen verbi on lopussa, jos sellainen on. Näillä säännöillä rakennat jo yksinkertaisia ja sujuvia lauseita. Seuraavassa luvussa yhdistämme useita lauseita koko päivän kuluksi. Tervetuloa seuraavaan osaan. Nyt rakennamme koko päivän. Juuri niin. Meillä on jo yksittäiset lauseet. Nyt liitämme ne virraksi. Päivä jakautuu usein 3 osaan. Aamu, iltapäivä, ilta. Jotkut lisäävät vielä yön, jos he opiskelevat myöhään. Ensimmäinen vinkki. Käytä siirtymiä kuten myöhemmin, päivällä, illalla. Niiden avulla siirryt pehmeästi vaiheesta toiseen. Kuunnellaan esimerkki. Mika, kerro päiväsi lyhyesti. Mielelläni. Aamulla kello 6 nousen. Sen jälkeen juoksen puistossa. Myöhemmin käyn suihkussa ja syön aamiaisen. Päivällä työskentelen toimistossa 4:30 asti. Illalla kokkaan, katson sarjan ja menen nukkumaan 11. Se kuulosti sujuvalta. Aika-ankkurit olivat selkeät. Niin, ja vältin toistoa. Ei jäykkää listaa. Periaate. 1 vaihe saa 2 tai 3 toimintaa. Sitten eteenpäin. Juuri niin. Näin kuuntelu pysyy helppona. Puretaan nyt esimerkkisi. Ensimmäinen lohko. Aamu, sinulla oli 3 askelta. Oikein. Nousta, juosta, aamiainen. Toinen lohko. Päivä. Vain 1 päätehtävä. Työ. Kyllä. Se riittää, koska työ kestää kauan. 3. lohko. Ilta. Kokkaus, sarja, nukkuminen. Näin syntyy yksinkertainen, mutta ehjä kuva. Monet oppijat luettelevat kaiken. Esimerkki. Harjaan hampaat, laitan sukat, juon vettä. Se kuulostaa ostoslistalta. Juuri niin. Parempi on yhdistää vaiheet, valmistaudun. Tai teen kotityöt ilman jokaista pientä tekoa. Siirtymäsanat auttavat myös. Esim. Välillä, pian sen jälkeen, illan suussa. Ne näyttävät ajan ilman jatkuvia kellonaikoja. Kuuntelija tuntee rytmin, melkein kuin musiikin. Rakennetaan pidempi esimerkki. Aloitan. Aamulla kello 7 herään. Ensin teen joogaa. Sitten käyn suihkussa ja pukeudun. Myöhemmin syön pienen aamiaisen.
Minä otan päivän, noin 12 kokkaan nopean ruuan. Sen jälkeen teen projektia 4 asti. Välillä juon paljon vettä. Illalla käyn kaupassa. Myöhemmin soitan ystäville. 10 aikaan luen sängyssä ja nukahdan nopeasti. Hienoa. 3 osiota, mutta 1 päivä. Kuulija huomaa sujuvan vaihdon. Vinkki. Kirjoita päivä ensin ranskalaisilla viivoilla. Sitten lisää siirtymäsanat. Esimerkiksi lista aamu, lista päivä, lista ilta. Vaihda sen jälkeen tylsät sanat. Sitten myöhemmin. Tai sen jälkeen, tämän jälkeen, päivällä. Näin teksti kuulostaa luonnolliselta. Toinen niksi. Vaihda rytmiä, sekoita pitkiä ja lyhyitä lauseita. Kuuntele. Aamulla opiskelen suomea. Sitten tauko. Myöhemmin kertaan sanastoa. Se luo jännitettä. Kuuntelu ilman taukoja väsyttää. Haluatko esimerkin tunteista? Mielelläni. Työn jälkeen olen usein väsynyt, mutta iloinen, kun kokkaan. Tunteet tuovat väriä. Voit sanoa, odotan innoissani kahviani. Tai lenkin jälkeen olen ylpeä. Tällaiset pienet sanat tekevät tarinasta inhimillisen. Pieni dialogi auttaa myös. Kysy iltapäivästäni. Mitä teet lounaan jälkeen? Usein kävelen hetken, sen jälkeen työskentelen keskittyneesti. Yksinkertainen kysymys. Selkeä vastaus. Hyvä virtaus. Kuulijat, kokeilkaa nyt. Kysykää itse itseltänne. Esimerkiksi, milloin rentoudut? Mitä teet ennen nukkumista? Vastaa ääneen. Käytä siirtymäsanoja. Huomaa verbin paikka. Kun olet varma, äänitä itsesi. Kuuntele, onko päivä looginen. Vinkki. Vältä liikaa kellonaikoja. 3 tai 4 riittää. Totta. Kellonajat ovat pylväitä, eivät verkko. Muista viikkorytmi. Maanantai voi erota perjantaista. Puhumme siitä seuraavassa osassa, kun katsomme vaihtelua. Juuri niin. Ennen loppua nopea yhteenveto. Jaa päivä lohkoihin. 2-3 toimintaa per lohko. Lisää siirtymäsanat. Vaihda lausepituus. Lisää tunne tai pieni yksityiskohta. Valmista sujuva tarina. Kuulostaa mahdolliselta vai mitä? Ehdottomasti. Harjoituksella se tuntuu luonnolta. Sitten olemme valmiit vaihteluille ja tottumuksille. Näytämme, miten kerrotaan, mitä tapahtuu useimmiten ja mitä vain joskus. Tärkeitä ovat sanat kuten yleensä, usein, harvoin, joskus, ei koskaan. Puhumme myös poikkeuksista, kuten viikonloppuna tai lomalla. Aivan. Monet oppijat kertovat joka päivä saman, mutta elämä muuttuu. Aloitetaan tottumuksista, siis asioista, jotka ovat melkein joka päivä samoja. Aloitan. Juon aamulla aina kahvia. Se on vakiotapani. Minä taas juon useimmiten teetä, mutta joskus sallin itselleni cappuccinon. Huomaatko eron? Aina, useimmiten, joskus. Voitte laittaa nämä sanat asteikolle. Vasemmalla ei koskaan, oikealla aina. Hyvä idea. Näin näkee, kuinka usein teko tapahtuu. Seuraavaksi poikkeukset. Mika, milloin et juo kahvia? Sunnuntaina nukun pidempään ja juon kahvin vasta päivällä. Joskus jätän sen kokonaan väliin. Siinä on jo 2 vaihtelutapaa. Eri aika ja täydellinen tauko. Juuri niin. Käytä sanoja kuten joskus, silloin tällöin, satunnaisesti. Nyt erot arkipäivien ja viikonlopun välillä. Arkena nousen kello 6. Viikonloppuna nukun 8. Tämä lause näyttää hyvin, miltä vertailu kuulostaa. Voit toistaa tai vaihtaa verbiä. Esimerkiksi arkena kokkaan nopeasti, viikonloppuna kokkaan rauhassa. Sama rytmi,
eri sisältö. Näin huomaa vaihtelun. Toinen työkalu on yleensä. Esimerkiksi yleensä urheilen puistossa, mutta tänään sataa. Mutta kertoo poikkeuksen. Hyödyllinen keskustelussa. Puhutaan tiheydestä. Kuinka usein puhdistat pyörän? Pesen sen harvoin, ehkä kerran kuussa. Entä sinä? En pese sitä juuri koskaan. Pyöräni näyttää villiltä. Melkein pehmentää ei koskaan. Se kuulostaa ystävälliseltä. Vielä esimerkki sanalla joskus. Joskus työskentelen kahvilassa, kun tarvitsen vaihtelua. Voisi sanoa myös satunnaisesti. Se on hieman hienompi, mutta sopii A2-tasolle. Vertaillaan kahta rutiinia. Yleensä teen ostokset torstaisin, mutta stressiviikoilla ostan verkossa. Tässä mutta korostaa kontrastia. Kuulijoiden kannattaa puhua myös mieltymyksistä. Esimerkiksi pidän pastasta, mutta perjantaina syön sushia. Näin näytät tottumuksen ja vaihtelun yhdellä lauseella. Voit myös selittää miksi. Esim. Käyn harvoin uimassa, koska uimahalli on kaukana. Pidä toinen lause yksinkertaisena. Ei monimutkaista koska rakennetta. Aivan. Lyhyt sivulause riittää A2-tasolla. Mallinnammeko pienen dialogin? Kyllä. Kysy minulta, kuinka usein kuuntelen musiikkia. Kuinka usein kuuntelet musiikkia? Kuuntelen musiikkia joka päivä, mutta soitan kitaraa vain joskus. Hyvä, voitte kopioida tämän kaavan. Harjoitus. Kirjoita 4 lausetta, 2 tottumuksista, 2 poikkeuksista. Käytä sanoja, kuten useimmiten, joskus, harvoin ja viikonloppuna. Tarkista, että verbi on aina aikaisin lauseessa. Vielä vinkki. Käytä viikonpäiviä, kuten maanantai, tiistai. Esimerkiksi maanantaina lenkeilen illalla, tiistaina lenkeilen aamulla. Näin saat vaihtelua päivän mukaan. Kokoan pääkohdat lyhyesti. Anna palaa. 1. Käytä tiheyssanoja. 2. Vertaa arkea ja viikonloppua. 3. Selitä poikkeukset lyhyesti. 4. Pidä lauseet yksinkertaisina. Kuulostaa hyvältä. Teillä on nyt paljon työkaluja joustaviin rutiineihin. Seuraavassa luvussa näytämme, miten käytätte tätä kaikkea keskusteluissa. Näytämme nyt, miten päivittäisestä rutiinista puhutaan oikeassa dialogissa. Juuri niin. Monologi on hyvä harjoitus, mutta tavoite on keskustelu. Ensimmäinen vinkki. Säädä vastauksen pituutta. Lyhyt kysymys, lyhyt vastaus. Pitkä kysymys, enemmän tietoja. Esimerkki, kysymys lyhyt, monelta nouset. Vastaus, nousen 7. Jos keskustelukumppani kysyy lisää, voit laajentaa. Esimerkiksi, sitten teen joogaa ja syön aamiaisen. Toinen vinkki, kuuntele aktiivisesti. Näytä kiinnostus pienillä sanoilla kuten aijaa, aha, mielenkiintoista. Näin keskustelu tuntuu elävältä. Saat myös aikaa ajatella. 3. vinkki. Lisää yksityiskohta, kun se sopii. Älä sano vain, minä työskentelen. Sano, työskentelen toimistossa suunnittelijana. Mutta älä anna liikaa tietoja. Toisen pitää pysyä mukana. Helppo malli on kysymys-vastaus-vastakysymys. Kysyn sinulta heti. Anna tulla. Mitä teet työn jälkeen? Laitan yleensä illallisen. Entä sinä? Tapaan usein ystäviä puistossa. Huomaatko? Vastasimme molemmat ja teimme heti vastakysymyksen. 4. vinkki. Käytä aikamerkkejä, jotta pysyt selkeänä. Esimerkiksi liikunnan jälkeen käyn suihkussa. Sen jälkeen luen. Näin kukaan ei kadota punaista lankaa. 5. vinkki. Käytä tunteita yhteyteen.
Voit sanoa, rentoudun mielelläni kokatessa. Kuuntelija voi jatkaa. Oi, minäkin, mitä kokkaat mielelläsi? Juuri niin, tunteet avaavat uusia aiheita. Tärkeää on myös olla pelkäämättä taukoja. Lyhyt tauko antaa aikaa ajatella. Voit käyttää täydennelauseita. Annas kun mietin, tai hyvä kysymys. Näin se kuulostaa luonnolliselta. Kiinnostaako roolipeli? Mielellään. Aiheena aamurutiini. Kysyn. Juotko aamulla kahvia? Joskus. Useimmiten juon teetä, koska se rauhoittaa. Entä sinä? Tarvitsen kahvini, muuten en käynnisty. Sen jälkeen käyn lenkillä. Käytkö sinäkin? Harvoin, vain viikonloppuna. Arkena teen joogaa. Hienoa. Missä teet joogaa? Olohuoneessa, sovelluksen kanssa. Se säästää aikaa. Kuulostaa kätevältä. Ehkä kokeilen sitä. Huomaatteko, rakkaat kuulijat? Pidämme keskustelun liikkeessä. Kerroimme, kysyimme, reagoimme. Ei pitkää monologia. Viimeinen työkalu. Jos sana puuttuu, kuvaile. Esimerkiksi menen taloon, josta lainataan kirjoja, siis kirjastoon. Tai käytä käsiä tai kuvia, jos olette kasvotusten. Harjoitus teille, etsi opiskelukaveri. Kysykää toisiltanne 5 rutiinikysymystä. Vastatkaa lyhyesti, sitten laajentakaa. Käyttäkää vastakysymyksiä. Tarkkailkaa verbin paikkaa. Äänittäkää keskustelu. Kuunnelkaa, soljuuko se. Jos olette yksin, näytelkää molemmat roolit. Se on hauskaa ja tehokasta. Teen niin usein autossa. Kysyn ääneen ja vastaan ääneen. Minä suihkussa. Onneksi kukaan ei kuule. Ha, ehkä naapurit kuitenkin kuulevat. Silloin hekin oppivat samalla. Täydellistä. Nyt teillä on työkalut jakaa rutiininne rennosti keskusteluissa. Nyt tulee tärkeä osa. Opimme, miten kysyä toisen rutiinista. Aivan. Kysymykset avaavat keskustelun. Hyvä kysyjä saa paljon tietoa ja oppii nopeammin. Ensin tarvitsemme tavalliset kysymyssanat. Milloin, kuinka usein, mitä, missä, miksi. Ja kysymme yleensä presensissä. Se sopii A2-tasolle. Pieni muistutus. Kysymyssanan jälkeen verbi tulee heti. Esimerkiksi, milloin nouset ylös? Tai missä syöt aamupalaa? Kyllä. Moni oppija laittaa verbin väärään paikkaan. Muista. Kysymyssana, verbi, tekijä. Otetaan pieni kysymyssarja, jotta kuulijat näkevät mallin. 1. Milloin menet töihin? 2. Kuinka usein urheilet? 3. Mitä kokkaat illalla? 4. Missä rentoudut? Hienoa. Jokainen kysymys koskee eri asiaa. Aikaa, tiheyttä, toimintaa, paikkaa. Voit myös yhdistää. Kuinka usein lenkkeilet viikonloppuna? Tai miksi juot aamulla vain teetä? Miksi kysymys syventää keskustelua? Saat syyt selville. Moni aloittelija pelkää miksi kysymystä, koska vastaus voi olla pidempi. Kyllä. Mutta kuuntele aktiivisesti sen jälkeen. Sano. Ahaa, ymmärrän. Mielenkiintoista. Ja esitä uusi kysymys. Tärkeää on, ettei kysymykset kuulosta kuulustelulta. Vaihda tempoa, sävyä ja aihetta. Pienet myöntävät ilmaukset auttavat. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Saanko kysyä lisää? Juuri niin. Näin toinen tuntee olonsa mukavaksi. Simuloidaan nyt pidempi keskustelu. Olen opiskelija Tomi, sinä olet kollega Liisa. Valmis? Kyllä. Aloita. Tomi kysyy. Hei Liisa, monelta aloitat työsi aamulla? Liisa vastaa. Yleensä kello 8. Entä sinä, Tomi? Aloitan 9.
Kuinka kauan sinulla kestää matka töihin? Noin 30 minuuttia bussilla. Mitä teet matkalla? Kuuntelen podcasteja. Miten valmistaudut päivään? Luen nopeasti uutiset puhelimesta. Sitten katson tehtävälistaani. Kiinnostavaa. Käytkö ulkona lounastauolla? Kyllä, melkein aina. Raikas ilma tekee hyvää. Entä sinä? Jään usein toimistolle, koska ruokala on herkullinen. Kuulostaa mukavalta. Mitä teet työpäivän jälkeen? Käyn kuntosalilla 3 kertaa viikossa. Muuten kokkaan kotona. Mielenkiintoista. Mitä liikuntaa teet siellä? Pääasiassa voimaharjoittelua. Mutta joskus uin. Kivaa. En melkein koskaan ui, koska en pidä kloorista. Ahaa, ymmärrän. Mikä aktiviteetti rentouttaa sinua sitten? Jooga matolla kotona. Se auttaa minua paljon. Kiitos näkemyksistä, Liisa. Ole hyvä, Tomi. Nyt tiedän enemmän sinun päivästäsi. Rakkaat kuulijat, huomaatteko rytmin? Kysymys, vastaus, vastakysymys. Näin keskustelu pysyy elävänä. Käytämme yksinkertaisia rakenteita, ei monimutkaisia sivulauseita. Lisävinkki. Käyttäkää epäsuoria kysymyksiä, kun haluatte olla kohteliaita. Esimerkiksi, voitko kertoa, milloin syöt lounaan? Juuri niin. Verbi menee loppuun. Mutta aloittelijalle suora kysymys riittää usein. Totta, kohteliaisuus näkyy myös äänensävyssä ja hymyllä. Seuraavaksi lista hyödyllisiä aloituksia. Ensimmäinen ryhmä. Kuinka usein? Kuinka kauan? Kuinka aikaisin? Toinen ryhmä, mitä teet? Miten aloitat? Mitä odotat innolla? Kolmas ryhmä. Missä? Milloin? Kenen kanssa? Neljäs ryhmä, miksi? Mistä syystä? Kuinka niin? Voitte rakentaa näistä paljon variaatioita. Esimerkki kenen kanssa? Kenen kanssa syöt lounaan? Vastaus voisi olla kollegojen kanssa tai yksin. Kysymys mitä odotat? Mitä odotat työpäivän jälkeen? Vastaus. Kissa ja rauhallinen ilta. Välineistä voi myös kysyä, esimerkiksi millä kulkuvälineellä kuljet? Tai mitä sovellusta käytät liikuntaan? Näin opit samalla sanastoa. Hyvä strategia on voileipämalli. Kehu, kysymys, kehu. Esimerkki, vau, suunnittelet aamusi niin hyvin. Miten teet sen tarkalleen? Hienoa kurinalaisuutta. Henkilö kokee arvostusta ja vastaa mielellään. Ole tietysti rehellinen. Siirrytään virheisiin, joita kuulemme usein. Ensimmäinen virhe. Liikaa. Kyllä, ei kysymyksiä. Ne tappavat keskustelun. Kyllä. Älä kysy, käytkö lenkillä, vaan miten pidät itsesi kunnossa. Toinen virhe. Ei vastakysymyksiä. Silloin vaikutat välinpitämättömältä. Kolmas virhe. Liian nopeat aiheenvaihdot. Anna vastausten vaikuttaa. Tartu avainsanoihin. Esimerkki. Henkilö sanoo pitävänsä kokkauksesta. Kysy silloin lempiruoasta. Juuri niin. Se osoittaa aitoa kuuntelua. Vinkki. Kirjaa etukäteen 2 avointa kysymystä lapulle. Silloin sinulla on pelastusrengas, jos pää tyhjenee. Auttaa erityisesti uusissa ryhmissä tai tandem-tapaamisessa. Vielä yksi seikka. Kehonkieli. Katsekontakti, nyökkäys, hymy viestivät kiinnostusta. Myös pienet äänteet kuten okei, ymmärrän. Tätä kutsutaan kuuntelijareaktioksi. Tarjoammeko pienen harjoituksen? Kyllä. Tehtävä. Mene peilin eteen. Kysy ääneen 5 rutiinikysymystä. Vastaa itse. Tarkkaile ilmeitäsi.
Vaihda sitten rooleja, vastaa eri yksityiskohdilla. Tee tämä 3 kertaa. Sen jälkeen tunnet olosi varmemmaksi. Jos sinulla on pari, tehkää harjoitus yhdessä. Vielä vinkki. Käytä sanoja tänään, huomenna, eilen pidentääksesi keskustelua. Esimerkiksi, mitä sinulla oli eilen illalla? Tai mitä suunnittelet huomenaamuksi? Näin hyppäät uusiin aikoihin, mutta pysyt rutiiniaiheessa. Nyt lyhyt impropeli. Käytämme nopan lukuja. Jokainen luku vastaa kysymystyyppiä. 1. Milloin kysymys? 2. Missä kysymys? 3. Mitä kysymys? 4. Kuinka usein kysymys? 5. Miksi kysymys? 6. Yllätyskysymys. Heitämme mielikuvitusnopan. Sanon 5. Miksi kysymys sinulle? Selvä, Miksi nouset niin aikaisin? koska silloin minulla on rauhallista aikaa lukea. Seuraava luku 2. Missä kysymys minulle? Missä harrastat liikuntaa? Puistossa kotini vieressä. 3 kertaa viikossa. Peli voi jatkua kauan, se on hauska ja harjoittaa joustavuutta. Yksinkertainen väline. Suuri vaikutus. Siirrytään vertailutyökaluun. Mieluummin. Kysymys. Juotko aamulla mieluummin kahvia vai teetä? Juon mieluummin teetä, entä sinä? Suosin kahvia. Tällaiset vertailukysymykset rentouttavat tunnelmaa. Voit myös kysyä, työskenteletkö mieluummin aikaisin vai myöhään? Tai opiskeletko mieluummin yksin vai muiden kanssa? Tosi hyödyllistä yhteisten mieltymysten löytämiseen. Seuraavaksi jatkokysymykset. Esimerkiksi mitä teet syömisen jälkeen? Jatko. Kuinka kauan se kestää? Tai mistä ostat ruokasi? Jatko. Miksi juuri siellä? Näin syvennät aihetta sen sijaan, että vaihtaisit sitä koko ajan. Bonus mini kerro lisää. Sano kerro lisää iltarituaalistasi. Se kutsuu pidempään vastaukseen. Jos kumppanin suomi on vahvempi, kuulet uusia sanoja. Kysy heti merkitystä. Sano ystävällisesti. Mitä tarkoittaa rentoutua? Toinen selittää ja opit. Avoin sydän ja avoimet korvat nopeuttavat edistystä. Vedän tärkeät tekniikat yhteen. Ole hyvä. 1. Avoimet V-kysymykset. 2. Miksi tai miten jatkokysymys. 3. Vastakysymys tasapainoksi. 4. Voileipämalli ystävällisyyteen. 5. Kehonkieli ja pienet kuuntelijasanat. 6. Follow-up syventää. 7. Minipelit tuovat iloa. Loistavaa. Näillä vinkkeillä pidätte jokaisen rutiinikeskustelun elävänä. Ja opitte samalla uutta sanastoa. Nyt katsomme taaksepäin ja teemme yhteenvedon. Kyllä, yhdistämme kaiken. Miten arki tekee Suomesta varmempaa? Minulle rutiini on kielilaboratorio. Toistan samat rakenteet joka päivä. Aivan. Toisto harjoittaa kielioppia ja ääntämistä melkein ilman lisäaikaa. Kun keitän aamulla teetä, sanon ääneen, keitän teetä. Sitten kaadan vettä. Näin käytät kuollutta aikaa lauseiden vahvistamiseen. Loistavaa. Kuuntelijamme voivat tehdä samoin. Hampaita pestessä, pukeutuessa, kaikkialla. Kutsun sitä mikroopiskeluksi. Pieniä annoksia monta kertaa päivässä. Aivot rakastavat lyhyitä, toistuvia ärsykkeitä. Pitkät opintoblokit väsyttävät. Ja arki antaa kontekstin. Sanat liittyvät oikeisiin tekoihin, eivät listaan. Totta. Kun sanon, suljen oven, näen oven oikeasti. Siksi sanat jäävät syvemmälle muistiin. Monet odottavat täydellistä hetkeä harjoitella, mutta täydellinen hetki on nyt. Sanon aina, arki on ilmaista opetusta. Hyödynnä se. Toinen etu.
Edistys näkyy nopeasti. Eilen tarvitsit tauon. Tänään lause tulee sujuvasti. Se motivoi valtavasti. Pienet voitot vievät eteenpäin. Rutiini tuo myös vaihtelua. Arki, viikonloppu, vuoden ajat, kaikki antavat uutta materiaalia. Kesäaamut kuulostavat erilaisilta kuin talviillat. Kieli heijastaa sitä. Juoksen kesällä aikaisin, mutta talvella myöhään. Saan heti uusia lauseita. Hienoa. Näin oppiminen pysyy raikkaana. Vinkki, pidä rutiinipäiväkirjaa. Kirjoita iltaisin 2 lausetta päivästä. Kuukauden kuluttua sinulla on 60 lausetta. Loistava varasto toistoon. Näet myös kehityksesi mustaa valkoisella. Voit käyttää myös ääntä. Puhu puhelimeen lyhyesti. Kuuntele myöhemmin. Näin kuulet ääntämisvirheet ja parannat rytmiä. Teen tämän usein kävelyllä. Kukaan ei häirinny. Toinen pointti. Rutiinikieli helpottaa myöhemmin monimutkaisia aiheita. Kyllä, selkeät peruskaavat auttavat sivulauseissa, tulevassa ajassa ja muussa. Esimerkiksi syön ennen kuin työskentelen. Arki ja sivulause yhdistyvät. Tai kun olen juossut, menen suihkuun. Loogista ja hyödyllistä. Tämän jakson viesti. Perusrakenteet kantavat pitkälle. Harjoittelimme aikaa, järjestystä, tiheyttä, tunteita, kysymyksiä ja vastauksia. Kaikki oikeista esimerkeistä, ei kuivasta kirjasta. Uskon, että monet kuulijat tajuavat nyt, he osaavat enemmän kuin luulivat. Se vahvistaa itseluottamusta, kun kerrot rutiinisi, et ole enää mykkää. Tauolla voit jutella kollegoille, hostellissa matkailijoille, missä vain. Saat kuulla muiden rutiineja, vertailla, nauraa, oppia uusia sanoja. Kielen oppimisesta tulee sosiaalista, ei vain yksinäistä kirjatyötä. Kaunis kuva, eikö? Kieli on silta aamiaispöydän ja maailman välillä. Täysin totta. Silta tarvitsee vahvat pilarit. Rutiinisi on sellainen pilari. Ehkä mietit, onko minulla aikaa? Vastaus, 10 sekuntia riittää. Esim. Valoa sammuttaessa, sammutan valon. Valmis. Tai bussipysäkillä. Bussi tulee 5 minuutin päästä. Odotan. Tällaiset mikrolauseet keräävät minuutteja, tunteja, päiviä harjoitusta. Ja yhtäkkiä ajatelet automaattisesti suomea arkiteoissa. Se on hetki, jolloin tunnet sujuvuuden. Muistan, kun se tapahtui minulle. Ajattelin suomeksi ilman käännöstä. Taianomainen hetki. Sen jälkeen ei ole paluuta. Kuulijamme ovat matkalla kohti sitä. Olkaa kärsivällisiä. Edistys ei aina ole suora. Joskus tökkii, joskus lentää. Vertaa itseäsi vain eilisen itseesi, älä äidinkielisiin. Tärkeää, muuten turhaudut turhaan. Pidä virheitä ystävinä. Jokainen virhe näyttää uuden harjoittelukohteen. Ja harjoittelukohteet merkitsevät kasvua. Ennen loppua pieni haaste huomiselle. Ole hyvä. Kerro koko aamurutiinisi ääneen samalla, kun teet sen. Enintään 5 lausetta. Kirjoita sitten 1 uusi sana, jonka käytit. Ehkä leivänpahdin tai hammastahna. Illalla toista 5 lausetta ja lisää 1 tunne. Esim. Odotan kahviani innolla. Olen sen jälkeen pirteä. Kuulostaa mahdolliselta vai mitä? Todellakin. Pieni tehtävä, iso vaikutus. Tämä oli hyvä yhteinen katsaus arjen voimaan. Kyllä. Näimme, miten rutiini vie aloittelijasta varmaksi puhujaksi. Tarvitsemme ehkä kauniin loppulauseen. Arki ei ole tylsä sarja, vaan oma kielikoulunne. Pidän siitä. Minä myös.
täydellinen päätös. Haluatko, että vedän kaiken yhteen? Erittäin mielelläni. Kuulijamme varmasti iloitsevat yhteenvedosta. Hyvä, aloitan. Tänään näimme, miksi oma rutiini on tärkeä. Selkeä rutiini helpottaa small talkia ja vahvistaa itseluottamusta. Opimme palikat, aikailmaukset, verbit, tiheys, järjestys, paikka ja pienet sidesanat. Sitten rakensimme yksinkertaisia lauseita, verbi aina aikaisin. Käytimme siirtymäsanoja, jotta päivä kuulostaa tarinalta. Myöhemmin selitimme vaihtelua. Sanat kuten useimmiten, joskus tai viikonloppuna näyttävät elämän joustavuuden. Keskusteluosassa opimme mukauttamaan vastauksia, kysymään takaisin ja kuuntelemaan aktiivisesti. 7. osassa harjoittelimme hyviä K-kysymyksiä. Milloin, kuinka usein, missä, miksi. Avoimet kysymykset tuovat pitkiä vastauksia. Lopuksi muistimme, että arki on ilmainen kielilaboratorio. Mikroharjoitukset, lyhyet lauseet hampaiden pesun tai bussin odotuksen aikana tekevät suomen oppimisesta helppoa. Ydinsanoma on: käytä joka minuutti, toista kaavoja, leiki vaihteluilla, kysy muilta ja kuuntele. Näin suomesi paranee päivittäin. Toivon, että tämä tiivistys on selkeä ja innostaa teitä. Loistava yhteenveto, Mika. Selkeä, lyhyt ja innostava. Uskon, että kuulijat voivat jatkaa sen avulla hyvin. Kiitos. Nyt lähestymme loppua. Oli todella jännittävää puhua näin näennäisen helposta aiheesta. Todellakin. Oli hauska nähdä, miten monta pientä kikkaa voi lisätä arkeen. Puhun huomenna taas ääneen, kun keitän teetä. Minä myös. Juttelen huomenna aamulla leivänpahtimelleni, haha. Tee niin. Ehkä pahtimesi kuuntelee ja oppii suomea. Jos se vastaa, soitan sinulle heti. Mielelläni, mutta leikki sikseen. Huomasin taas, kuinka tärkeät pienet askeleet ovat. 5 lausetta täällä, 3 kysymystä siellä ja rutiini kasvaa. Aivan. Ja jos virhe tulee, ei hätää. Virheet ovat tienviittoja. Ne näyttävät, mitä pitää vielä harjoitella. Pidän siitä. Virheet tienviittoina. Hyvin positiivista. Ehkä se rohkaisee kuulijoita puhumaan rohkeammin. Toivon niin. Kiitos, että olitte mukana tähän asti. Käytitte melkein tunnin. Hienoa. Kiitos paljon. Tiedämme, että aika on arvokasta. Iloitsemme, että jaatte sitä kanssamme. Jos piditte jaksosta, kertokaa ystäville tai harjoitelkaa yhdessä. Kirjoittakaa meille, miltä aamurutiininne kuulostaa. Olemme uteliaita. Ja jos teillä on kysymyksiä tai aihetoiveita, kertokaa. Kuuntelemme mielellämme. Sano nyt hei. Oli mahtavaa jutella kanssasi, Anna. Sama sinulle. Esimerkiksi olivat todella selkeitä. Kiitos paljon. Jatkakaa harjoittelua päivittäin ja nauttikaa jokaisesta pienestä onnistumisesta. Pitäkää huoli itsestänne, pysykää terveinä ja motivoituneina. Kuulemme seuraavassa jaksossa. Nähdään pian, rakkaat kuulijat. Hei hei kaikille!